Lähtö on tapahtunut. Pojat, alle 10-vuotiaat matkalla. Vähän vaikeeta hallita kelekkaa. Kaapo Leväänen tulee ensimmäisenä maaliin ja toisena Topias Riuttamäki. Ja Tuukka Pekkanen kolmantena. Alle 12-vuotiaat lähtö. Tässä potkitaan jo tosissaan. Joonas Leväänen tulee heti, näkee, että on harjoiteltu. Leväänen maalissa näin. Ja Jimi Kallio seuraavana. Linda Huisman. Ja Ella Riuttamäki. Hyvä, hyvä! 4 potkijaa saapuu. Hyvä, hyvä! Ervin Forreman keulassa. Hannu Vierikko seuraa. Joonas. Hyvä Joonas! Hyvä, hyvä! Ervin Parremanski ensimmäisen erän ja Hannu Vierikko toinen. Joonas Leväänen kolme. Valmiina. Ja lähtö tapahtui. Hyvä Jussi! Jussi Lahtinen keulilla ja maalissa. Lahtisen Jussi vetää keulilla. Hyvä Jussi! Ja Jussi maalissa. Vierikko toinen. Ja kolmannesta tasasta. Naisten finaali tulossa. Hallitseva maailmanmestari Maarit Salovirta johtaa. Hyvä Minna! Noin. Minna Lappi toinen. Hanna-Kaisa Koppelomäki kolmas.